Monesti halvimmat sähköpotkulaudat on myös halvan näköisiä, mutta tämä sähköpotkulauta, vaikka maksaakin alle 600 €, erottuu nyt joukosta, nimittäin tässä nyt on selkeästi pistetty ainakin ripauspanostusta enemmän tähän ulkonäköön. Ja tässä videossa tutustutaan nyt vähän tarkemmin tähän S10 sähköpotkulautaan OOTDltä. Kiitokset tietenkin heille tämän lähettämisestä mulle testiin, mutta kuten normaalisti mä oon kertoa vaan siis ihan mun omat rehelliset mielipiteet tästä. Jos sua siis kiinnostaa tilaa tämmönen, niin käyttämällä mun koodissa saat ekstra alennusta. Siellä on myös paljon muitakin OOTDn todella erikoisia ja villejä sähköpotkulautoja. Se on semmonen kolmirenkainen, moottorinen sähköpotkulauta, mikä on ihan crazy näköinen. Mutta joka tapauksessa ulkonäöstä nyt siis sen verran, että on mun mielestä kiva nähdä tämmöistä selkeästi yksinkertaista, mutta toimivaa tyyliä kirkkailla keltaisilla aksenttivärillä. Samaan aikaan tähän teemaan sopimaan tässä on myös keltaoranssit sivuvalot, jotka toimii myös vilkkuina, mutta kieltämättä mä en usko, että tämä nyt riittää muille kadunkulkijoille kertomaan, että sä oot kääntymässä. Mutta tässä on kans siis lisäksi 2 valoa, eli päivävalo ja sitten tämmönen pitkä valo kans. Dekki puolestaan näyttää jonkin verran ehkä kapealta ja sitä se kyllä onkin verrattain noihin kalliimpiin lautoihin. Tarjoten tässä samaan aikaan riittävästi tilaa, että sä voit seistä laudan päällä jalat vierekkäin, mutta onneksi tää nyt on kuitenkin sen verran pitkä, että sä kyllä löydät helposti mukavan ajoasennon. Takana on myös paikka jalalle, mikä sisältää ton taittomekanismin koukun pidikkeen. Ja itse asiassa taittomekanismi on hyvinkin helppo, tää on säädettävä, eli sä pystyt helposti pitämään sen jämäkkänä, ja takajalan tuessa on se paikka, mihin ohjaustangon koukku menee, ja sitten tää nouseekin helposti. Tää painaa siis vain 27 kilogrammaa, mutta valitettavasti 2 kilogrammaa liikaa, mikä tarkoittaa siis sitä, että sä tarvit Suomessa tieliikennevakuutuksen tälle, ja se maksaa noin 80 € vuodessa halvimmillaan. Ajoasento puolestaan on mukavan rento, tällainen 175 pituisena, mitä mä oon, ja mä sanoisin, että tää sopii kyllä 165-185 senttimetrisille kuskeille hyvin. Gripit on mukavat ja nämä tarjoaa hyvää tukea ranteille jopa pidemmilläkin matkoilla. Myös peukalokaasu on hyvin muotoiltu ilman, että se on kuitenkaan liian jäykkä painaa alaspäin. Näyttö on selkeä, helppolukuinen, näkyy kilometrit tunnissa, onko valot päällä ja tehotasot. Ja niitä tehotasoja on 3 kappaletta, eli Eco, Drive ja Sport, ja vastaavasti nopeudet on rajoitettu 10, 15 ja 25 kilometriä tunnissa. Takana on 800 wattin moottori, joka tuottaa 1400 wattia piikkitehoa ja 25 Nm vääntöä. Näillä 10 tuuman renkailla toi vääntö itse asiassa on ihan riittävä kuljettamaan, mä sanoisin, että 80 kilogramman kuskia kevyesti, mutta painorajoitukseksi tälle sanotaan olevan 120 kilogrammaa, mutta musta tuntuu, että tehot alkaa kyllä loppumaan jonkin verran kesken, jos paino on yli 90 kilogrammaa. 140 mm mekaaniset levyjarrut tarjoaa riittävästi pysäytysvoimaa tähän sähköpotkulautaan. Sen lisäksi noihin jarrukahvoihin on integroitu sensori, joka sytyttää jarruvalon päälle ja aktivoi moottorin regeneroivan jarrutuksen, mikä säästää jarrupaloja ja antaa sulle itse asiassa lisää toimintasädettä. Akkukapasiteetti on 48 volttia 20 amperituntia eli 936 wattituntia, mikä normaalissa käytössä riittää kyllä 50-80 kilometrin toimintasäteeseen, kun tämä on vakiona rajoitettu 25 kilometrin tunnissa. Ja tässä hintaluokassa se onkin oikeasti ihan hyvää toimintasädettä ja akkukapasiteettia. Mukana tulee siis 2 amperin laturi, mikä tarkoittaa latausaikaa noin 10 tuntia tyhjästä täyteen, mikä on kyllä ehdottomasti jonkin verran hitaamman puoleinen, mutta se on silti aika tyypillinen tässä hintaluokassa. Jousitus on jäykkä mun mielestä, tarjoten kuitenkin silleen riittävää iskujen pehmentämistä myös tälle hiekkatien yllättäviin töyssyihin, ja laudan ollessa kevyt, niin myös keulan nostaminen itse asiassa onnistuu helposti, jos sä haluat mennä vaikka kanttarikivetysten yli esimerkiksi. Mutta tämmönen on siis tosiaan OOTDn S10 sähköpotkulauta. Hyvä lisäys mun mielestä tähän 600 € hintaluokkaan kilpailijaksi tällä tyylikkäällä ulkonäöllä ja varsin hyvillä spekseillä. Mulla on ollut mielessä nyt, että mä ehkä haluaisin tehdä sähköpotkulaudalla roadtrippiä, joten mä pohdin, että voisiko tää olla ehkä semmoinen aika hauska vaihtoehto siihen, koska tää olisi kuitenkin aika halpa lauta, niin olisi kiva testata, että miten tämmönen oikein selviytyy semmosesta. Mutta joka tapauksessa kiitos, että katsoit tämän videon, niin jätä ihmeessä kommenttia tonne alas, jos sulla on jotain kysyttävää tästä tai mihin tahansa muuhun sähköhärveliin liittyvästä. Nähdään seuraavassa. Se on moro.